Se olisi tänään Tornaria. Viikonloppuna vietettiin uuden Slopen avajaisia Hansakuoppa freeridauksien merkeissä. Meikäläinen ei päässyt paikalle silloin, joten nyt oli tarkoitus mennä katsastaa uutta Slopea. Koko sen alaosa on tehty uusiksi. Mutta täällä on tänään ollut vähän napakka tuuli, niin mennään kattoo päästäänkö me ajamaan hyppyreitä ollenkaan. Meetään. Mäenpäältä löytyi Lauri, jonka kanssa totesimme, että lämmittely lasku alle ja sitten Slopelle. Uusien hyppyjen kanssa auttaa aina löytää joku, kenen perässä hypyt ajaa. Se on nopein ja turvallisin tapa löytää sopivat vauhdit tuntemattomalle radalle. Lauri oli jo ehtinyt tutustua uuteen Slopeen, joten hän oli juuri sopiva vetomies tähän hommaan. Vaikka olen Slopen ajanut varmasti useamman 100 kertaa, saa se silti edelleen sykkeet ylös. Slopen yläosa, eli niin sanotusti alkuperäinen Slope, oli saanut vain hiukan paikkauksia, joten siihen en esittelijää itselleni tarvinnut. Jättimäinen laituridroppi oli saanut uuden alastulon, mutta laiturille saa ajaa edelleen hyvin tarkkaan samoilla vauhdeilla kuin ennenkin. Kivasti on sykkeet tapis. Nyt pitäisi katella 1, 2, 3, 4 hyppyä. Kai ne vois käydä kattomassa. Eli tommonen näyttää superlepposalta tästä sivusta katsottuna. Se on niinku step downi. Nyt ei mitenkään kauhean paha step downi. Lauri tuleekin sieltä sopivasti. Joink. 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 Joo. Tää onkin sit jo aika monta metriä. Mut siinä on pitkä ländi. Koitettais full pullia.
Me otin meidät hienosäätöä noin hyppyrit vielä. Ne on aika napakka flippi niissä parissa pienemmässä. Onneksi ei siinä pisimmässä. Koska siinä on matkaa sit samaan aikaan aika paljon, niin siihen ei kauheasti haluaisi vetää jarruja ja keskittyä poppiin, niin se ei enää potkassu onneksi. Kyllä. Mutta 2 ekaa potkaisee kyllä. Niin se on aika napaka. Täytyy silleen vähän osata hypätä. Menettekö te slopelle? Sloppe. Nice. Cheeky whippy boy. Alaosan uudet hypyt ovat todella hyvin rakennetut. Kun lähtötasanteelta rullaa ensimmäiselle, ei sen jälkeen tarvitse koskea jarruihin eikä polkea lisää vauhtia. Näin pitäisi jokainen hyppylinja rakentaa. Nice. Haluatko mennä eteen? Meet sä slopeen mun kanssa vielä? Noniin, mennään. Tällä vierailulla Tornikeskukseen ajoin tosiaan 2 laskua fania ja sitten 2 tuntia tauotta pelkkää slopea. Kuva sinivirra. Joo. Peräsi tai kansikuvaa. Joo, mä tuun sun perässä. Oota, tässä on noin. Se on hyvä. Koska Juho onnistui kameran käydessä ajaa aivan perässäni koko slope läpi, niin otetaan se klippi tähän perään vielä. Tuli vähän turhan lähelle. No niin, se olisi Slope 2.0 testattu ja erittäin toimivaksi todettu. Kiitos Mertalan Rikulle ja Tornarin Trail Crewlle. On meinaan jeppis. Slope sai arvoisensa päivityksen. Tulkahan testailee ja kiitos kun katsoit tänne asti. Pistäkää vielä videolle peukkuun ja me nähdään taas ensi kerralla.